Niin tervehdys teille kaikille myös Kaakkois-Suomen ortodokselta seurakunnalta. Tässä aluksi totean myöskin sen, että älkää hämmästykö, joudun lähtemään tästä heti kohta seuraavaan toimitukseen, että en voi jäädä tilaisuuden loppuun saakka. Mutta nyt luen tässä teille ajoneuvojen siunausrukouksen ja sen jälkeen kierrän pyhitetyllä vedellä vihmomassa teidän pyöränne. Herra Jeesus Kristus, meidän Jumalamme, joka tuli ihmissukua pelastamaan, sinä, jota taivaassa kannetaan valtaistuimella, ja joka maan päällä jalkaisin vaelsit kaupungeissa ja kylissä ja saavuit pyhään kaupunkiin, vapaaehtoiseen kärsimykseesi aasin varsan selässä istuen. Sinä, joka annoit enkelisi sanoa diakoni Filippukselle, että tämä nousisi ja menisi puolipäivän päin sille tielle, joka vie Jerusalemista alas Gaasaan, ja käyden tiellä matkaavan etiopialaisen luo pysyttelisi lähellä tämän vaunuja, julistaakseen hänelle ilosanomaan sinusta, Jumalan karitsasta, joka otat pois maailman synnin, ja niin sitten vaunujen pysähdyttyä, ja heidän laskeuduttuaan niistä kastaisi etiopialaisen, kun tämä uskoi koko sydämestään sinut Jumalan pojaksi. Siunaa sinä, Herra, nämä ajoneuvot ja suo palvelijaisi käydä tietään iloiten ja saattaa päätökseen niin matkansa kuin sinun antamasi palvelustehtävää, sillä matkan päätökseen saattaminen ei riipu valteen tahdosta eikä kiirehtimisestä, vaan armahtavasta Jumalasta. Sen tähden rukoilemme sinua, anna valkeuden enkelin kulkea edellämme ja päästä meidät sekä yöllä että päivällä kaikesta pahasta, jotta me Jumalan hengen kuljettamina kiiruhtaisimme viisaasti, emmekä turhaan vaivaa näkisi, sillä sinä olet tie, totuus ja elämä, ja sinulle sekä aluttomalle isällesi ja kaikki pyhälle, hyvälle eläksi tekevälle hengellesi, me ylistystä kohotamme, nyt ja aina ja iankaikkisesta iankaikkiseen. Amen. Näin ja kiitoksia teille kaikille ja turvallisia kilometriä kesän aikana.